äidin pieni pullahiiriä. Sä oot signaalin edessä. Jäädä tänne siellä! Mä löysin sattumalta vähän tästä paikasta. Se on laadukasta amfetamiinia. Maksetaanko jostain ilmiannoista jotain? Niistä mitään makseta. Tää ei voi jatkuu näin. Olisi tällainen kuntoutuspaikka. Tiedätkö mitä toi homma maksaa? Meillä on vielä saatu selville, että kuka se Pirjo on vienyt. Joka ikinä mä diileri sanoi, että minun on tarjottu Pirjo jostain muualta. Ja että se on hyvä. Viesteissä on outo paikka keskuspuistossa. Myyjä kirjoittaa hyvää suomea ja osaa välimerkit. Varmaan yhtä hyvin kuin tarkka. Tuskinpa. Mihin sä nyt oot menossa? Töihin. Sun työ jos kuuluu vastata esihenkilön puhutteluun. Laita meihin. Aika omaperäinen huumekaupitus. No on. Mä ei tiedä muuta kuin, että se on joku Risto. Tai sano olevansa. Se olisi moinoa mahissa äiti hoitoa. Et meinaa, että homma tässä on addiktiäidin hoitoa myymällä kamaa addiktiäille. You bought 10 kilos. Where is our money? Me ei tule saamaan sitä ilman, että tämä kerho kaatuu. Me ollaan ihan takamatkalla. Mitenkä me ei saatu tätäkään hommaa maaliin, vaikka kaikki vinkit putos suoraan syliin? Oikeesti tää on... Tää on väärinkäsitys. Eti se nilkki. Se pikku paskiaisen on pakko kaivautua kolostaan.